Terve. Olen Pekka Ouli, 51 vuotta ja asun Äänekoskella ja työskentelen Pokeella kuntayhtymän hallinnossa erinäköisissä hankkeissa. Ja nyt tässä viimeksi ollaan kahdella strategiarahoituksella kehitetty tämmöisiä oppimisympäristöjä ja tutkinnon osia. Toinen on tämmöinen tulevaisuuden teknologiat 15 osaamispistettä ja toinen terveyden ja hyvinvointialan digitaaliset ympäristöt tutkinnon osa, myös 15 osaamispistettä. Ollaan saatu todella mielenkiintoisia opiskelijoita. Meillä on muun muassa Mehiläisen Itä-Suomen mielenterveys- ja päihdepuolelta opiskelijoita oppisopimuksella. Talvella alkaa Keski-Suomen sairaanhoitopiiriltä ryhmä. Pidetään tuolla uudella Nova-sairaalalla. Ja sitten meillä on ollut erinäköisiä työvoimapoliittisia opiskelijoita. Eli hyvin monennäköistä. Me ollaan myös viety näitä työkaluja sitten tänne ihan meidän päivittäiseen toimintaan. Eli sitten niin kuin tämmöiset Microsoft-työkalut on tullut hyvin totuksi tässä matkan varrella. Mä oon huomannut, että tuo fasilitointi ylipäätään, eli miten sitten tämmöistä tekemistä mahdollistetaan, johdetaan sitten siinä, niin se on paljon muutakin, että kun laitetaan vaan Teamsi päälle ja annetaan tehtävät sinne, eli pystytään sitten erinäköisillä työkaluilla tekemään yhdessä työtä tehokkaammin ja erinäköisillä menetelmillä. Tuolta Microsoftin puolelta olen Microsoft Innovator Educator ja Microsoft Fellow, muun muassa sitten Minecraft Mentor ja ihan tämmöisiä sertifikeittejä on tullut Microsoft Certified Educator ja Microsoft Master Trainer. Ja Poke on tämmöinen showcase-koulu ja näitä kouluja on Suomessa tällä hetkellä 2. Tämän showcase-koulun takia ollaan saatu sitten todella paljon ulkomaalaisia kontakteja. On ollut 2 kertaa E2-tapahtumissa Singaporessa ja Pariisissa. Ja nyt viime viikolla järjestettiin intialaisen koulun kanssa tämmöinen Young Innovators Edu yhdessä tuolla Keksintöjen viikko-tapahtuman kanssa. Ja tämä koko tapahtuma oli sitten tuolla Altspacein virtuaaliympäristössä. Ja tällä tavoin ollaan sitten saatu kansainvälisyyttä ja näitä uusia teknologioita hyvinkin rohkeasti sitten kokeiltua. Meillä on paljon myös ihan tämmöisiä niin kuin simulaattoreita, ajoneuvosimulaattoreita, Ponssea, John Deerea, mutta myös sitten ollaan itse kehitellä tämmöisiä ympäristöjä. Ja siellä sitten muun muassa tekoäly ollaan havaittu, että sillä on varsin hyvä tehdä sitten tämmöisiä omia 3D-malleja. Ja mä uskoisin sitten, että tämä 3D-mallien käyttö ylipäätään eri kouluasteilla, niiden itse tekeminen olisi todella suuri mahdollisuus. Oppimisanalytiikkaa ja biomittausta ollaan käytetty tässä näin ja tutkittu, miten saataisiin sitten paljon mukavammin sitten opiskeltua ja tehtyä semmoisia mukavia oppimisympäristöjä. Siinä meillä on muun muassa tällä hetkellä menossa kokemushanke Jyväskylän yliopisto ja ammattikorkeakoulun kanssa. Mikä mua itseäni kiinnostaa, niin tällaiset työkalut pitäisi saada tasapuolisesti maakunnasta, paikkakunnasta riippumatta ihan kaikille ja saada niitä ajatuksia ihmisille sitten, että todella upeat jutut on mahdollisia. Esimerkiksi Mikonpuiston päiväkodin kanssa ollaan tehty yhteistyötä ja tällä joulualla pidettiin sitten tämmöiset piparibileet. Kutsuttiin joukko 5-vuotiaita tutustumaan 3D-tulostamiseen ja he teki sitten itselleen piparimuotit ja piparit ja olivat todella tyytyväisiä. Eli kokemusta on 5-vuotiaista 75-vuotiaisiin opiskelijoihin. Ja mun kokemus on, että kaikki innostuu mahdollisuuksista. Kiitos.